Tällä videolla ollaan Kape Aihisen kotona. Morjes kaikille. Ja tarjotaan Kapelle toivottavasti sun elämässä tähän mennessä paras pihvi. Ja tämänkin videon sponsoroi Cecilia Beretta Ripasso. Ja tää on tämmönen premium punaviini Italiasta. Ja tätä saa tosiaan kaikista alkoista Suomessa. Mutta tosi hyvän näköinen pullo. Mä tykkään tästä. Ja 20 on hinta. Että se on aika semmonen keskitasoinen hinta. No ei oo paha hinta. Eli tässä on tosiaan Kaakon maidon pakilta tilalta tullutta Suomen ensimmäinen puhdasverinen Wagyu, ja se on 90 päivää dryedissä kypsytettyä. Niin ootko maistanut puhdasta Wagyuta, kuinka paljon niin kuin varmaan Japanista tulee ja Ausseista tämmöistä? No joskus Australiasta, mä niin itse tuli yhdeltä reissulta Australiasta ja Uudesta-Seelannista. Siellä se oli 2004-2005, niin silloin Wagyu oli, siellä oli joka paikassa. Yeah. Oli bolognese, oli burgeri, oli sitä tätä. Ja meilläkin oli Savoissa silloin Wagyu. Karpatsioita ja muuta, niin. Mutta suomalaista ei varmaan kukaan ennen muukaan maistanut. No ei ole, tämä on siis tosiaan nyt ensimmäinen ja tämä niinku menee teuraaksi vaan sen takia, että se ei tehnyt sitä, mitä piti tehdä. Joo. Näitä nähdään tai tullaan näkemään sanotaan 3-4-5 vuoden päästä enemmänkin. Joo. Et nyt aletaan olla siinä pisteessä, että ne suomalaiset ne alkaa olla sitä 75 pinnasta tai 100 pinnasta väkyytä jo. Kyllä. Et pitkä tie on käyty, mutta nyt ollaan tässä. Joo, ja se on maailma varmaan, tai mun maailmankatsomus alkaa, että ensiksi tuli tämä Kobe. Kobe-homma, että se on vain niin Koben alueelta ja erittäin pyhä. Mm. Ja Wagyuhan nyt on niin kuin, ihan niin kuin kansainvälisesti sillä tavalla. Mutta niin kauan tuo Wagyu on mun mielestä niin kuin ollut, että ja nyt jokainen tietää tämä maailmantilanne, business, niin se on kumminkin ehkä semmoista harvinaista luksusherkkua. Ja nyt te menee halvempiin ruhonosiin, haudutettaviin lihoihin. Mm. Et sillä tavalla kaupassa näkyy niitä. Onko se marmoriaste 12, mitkä niinku näyttää ihan voilta. No ne on. Niin se on jopa niinku, ensinnäkin se on vaikea leikata. Mm. Ja toiseksi, jos ne ihmiset, ketkä ei ehkä välttämättä osaa grillata pihviä, niin se on äkkiksi mennä tuommoinen 200 euroa lihakin paljon pilalle, mutta katsotaan, miten me käytetään. Niin, mutta siis mähän on itse ollut sitä mieltä, että ne on helpoimpia lihoja paistaa kautta grillata, koska ne on niin rasvaisia, että vaikka sä vedät ne vähän ylikin, kyllä, niin se ei niinku haittaa. Kyllä. Ja, mut ei ne ole niinku mun henkilökohtaisia lemppareita, koska ne on niin rasvaisia. Sä syöt niitä niinku se maks 50 grammaa, 100 grammaa, joo, ja sit sä oot jo semmonen vähän ähky. Se on semmonen maistelu. Mä oon samaa mieltä, mä tein just vuosi sitten tein semmosen erittäin gourmet-tasoisen lihamenyn. Oli myöskin kampasin mukaan, kun tehtiin ihan premium kotidinneri, niin se on niin rasvasta, että kun sitten oli vielä tuommoinen kaasugrilli, niin kun se rasva alkaa tippua, se on aika nopeeta hommaa. Se on. Ja sit se sama kommentti, mikä sulla on, että maistuuko se lihalle vai rasvalle, niin se on sitten vähän joka sama asia. Sepä. Mutta tässä suomalaisessa väkyyssä haetaan, tai siinä niinku risteyttämisessä haetaan kuitenkin sitä rasvanlaatua. Sehän on se, minkä takia se niinku risteytetään suomalaisen hyvän karjan kanssa. Kyllä. Mennään tekemään. Joo, tehdään tämä niin, että paistellaan tuossa pannulla pinta tähän näin. Mihin asteeseen sä vedät sen? No jos on käytännössä 120 asteessa suunnissa, niin tämä on näin paksu, niin joku varmaan 5-6-5-7 voi olla niin kuin ohkaisemmissa lihoissa, niin mä tykkään ottaa 5-5 pois, mutta niin kuin joo. Tietenkin ollaan sun kotona, niin saat kertoa, että mikä olisi sun. No en mä tiedä. Meillä on tuommoiset matalakypsennys uunit tai tuommoiset Sir Winstoniksi sanotaan meillä duunissa, niin me kyllä jätetään punainen liha jopa 4-5, mutta me ei tarjoilu lämpötilaa varmaan siellä 5-4, että mutta meillä just on nyt eka kertaa, niin katsotaan aika paksu. Se on aika. Et ehkä se alkupaisto on tärkeä juttu, että se alkaa niin kuin varmasti lämpimään kypsymään sisältä ja mitä sitten toi mittari näyttää, niin, mutta kun on näin hyvä kotimainen liha, niin se varmasti myöskin kestää sen. Kyllä, kyllä. Mutta mennään paistamaan ja käytetään siihen tätä mangalitsarasvaa, eli tosiaan tämä on sulatettua, itse asiassa myöskin dry age kypsytettyä, mutta se nyt oli vähän vahinko. Joo. Niin mangalitsarasvaa toimii paistamiseen ihan loistavasti. Okei. Siinä on herralle lusikka. Kiitoksia. Mutta sieltä vaan. Nyt tähän väliin, kun se on siellä pannulla, niin otetaan täältä muutama kynsi valkosipulia. Perustimiamit varmaan. Joo.
vähän timjamia ja sitten vähän rosmariinia siihen pannulle voin kanssa. Et nyt tähän me ei haeta sitä kypsyyttä, vaan nyt haetaan makua pelkästään tässä kohtaa. Ja joo, kyllä mä oon sanonut kaikki, että lukuun ottamatta pieniä kotimaisia kaloja, siia, tahvene, niin kyllä kaikki kypsyys tapahtuu tuota aina uunissa. Joo, Väripinnalla pannussa. Ja se on se semmonen niinku ravintolatapa mun käsittääkseni, että pyritään pitämään se sellaisenaan. Niin on se tommonen kotonikin tommonen tasalaatuisemmer. Niin. Kunnon steikki. Kyllä toi on niinku, tää on tämmönen kiva pieni aamupala. Joo, kyllä. Ja sitten otetaan tuolta hyvä määrä voita siihen pannulle. Joo. Se saa mennä sinne suoraan. Ja sitten sinne heitetään valkosipulit, timjamit ja rosmariinit vielä kaiken kunniaksi. Erittäin jees. Pitää ottaa kunnon pihdit, kun ei noille ei oikein saa kiinni tosta. Joo. Ei se mitään käännä niitä tossa. Sitten kun tää on tälleen näin pitkään dry-itsattu, niin tosta pinnastahan tulee vallan nätti. Joo, mä annan tästä tota. Mietin, että vähän ehkä isompi lusikka. Niin. Mut tää ei oo ihan joka kodin piivi. Tää on kilohinta varmaan ihan päräyttävä tästä. No tää on siis nämä bileet myytiin sisäbile, ulkkari ja entrekoteen mun käsittääkseni 160 hintaa. Joo. Kilo. Mutta siinä on ehkä se, mä itse vähän kritisoin sitä hintaa sinänsä, mutta siinä on isoimpana se, että tää oli ensimmäinen. Ne pystyy niinku pyytämään. Niin, kyllä. Joo, ja varmaan siinä on semmoinenkin toinen probleemi, että puhumaan sitten, niin vaikka mäkin koitan olla kotimaisen ruoan jonkinnäköinen lähettiläs ja muuta, niin laatu, logistiikka, saatavuus, hinta, niin siinä suomalaisella lihalla, lihantuotannolla meillä kaikilla, niin kuin, miten me hoidetaan se, että kaikki pystyisi käyttämään. Niin, no juuri näin. Mutta mä joskus muistan, joskus laivoilla, kun oletaan sillä niin viikkaani pakastajalta, että myydään brasilialaista sisäfilettä 1990, niin en mä oikein tiedä, ketä niitäkään sitten niin ostaa. Että no joo. Et se on ehkä vähän sellainen eettisesti ja hankala. Suomi on kuitenkin semmoinen sisäfilen maa, että suomalaiset ostaa sitä sisukkaa mun mielestä aika hyvin. Ostaa. Ja se on semmoinen niin kuin helppo mukamas laittaa, mutta et oikeasti se on aika hankala laittaa, koska sitten kun se menee yli, niin se on niin kuin ihan rehellisesti yli ja sitten tulee ihan hirveän makuinen. Et sen takia mä en niin kuin itse ole mikään sisäfilen ihminen. Niin. Tehdään vielä sellainen, että laitetaan tosta. Kaikki hyvät maut tänne mukaan. Joo. Näin. Ja se mittari vai? Se mittari, joo, totta muut. Sehän menisi ihan unohtaa. Ja tosiaan käytetään tätä mittarin mittaria ja tökätään se tuolta. Onko sun puhelimessa joku appi nyt sitten vai? No joo, tää on juuri niin, että puhelimessa on appi. Ite en tykkää siitä. Mä tykkäisin silleen, että mulla olisi joku dedikoitu niin näyttö, mistä mä näkisin koko ajan, että missä mennään. Mutta nyt mennään tuolla puhelimella. Meillä on kiertoilma ja siellä on 130. Joo. Mä hoidan ajan tiskittää sinä väliin pois. Joo, hyvä, kiitoksia. Mähän on itse vähän ehkä huono siinä, että mikä ainakin minut erottaa huippukokista on se, että mun työpisto on yleisesti ottaa aina kohtalaisen likan. Ja kyllä mä sanon, kun me tehdään uutta keittiökaappasta, kyllä tämä meidän duunista tätä 80% niin siivoamista, pesemistä ja pyyhkimistä. Että Joo. Ja siinäkö se nyt on 15 asteen näyttö? Kyllä.
paistotila, onko se noin vähän lämpöä vai? Niin nyt se nousee. Se nousee sieltä pikkuhiljaa. Ja tota, sitten tää pystyy niinku asettaa asetuksia ja tuolta niin sä näet, se on niinku käytännössä 5 mittauspistettä tossa tikussa. Joo, kyllä. Se on aika vakio tuo 5 mittauspistettä. Sieltä se nousee. Kyllä. Se on toki tää somemaailmassa on vähän semmonen, että tota, se on pakko kaiken näyttää niinku puhtaalta ja hyvältä. Et silloin kun niin tekee somevideoita, niin kaikki mitä on kameran edessä, niin on aina aika puhdasta mullakin. Niin kyllä. Mut et sit niinku kamoja. Ai sulla päkkäri on vähän sekaisin. Siellä saattaa sit tiskialas olla täynnä kaikkea kamaa, kun sinne niin vaan heitetään niitä. Kyllä. Mä kysyn sulta etukäteisesti, että mitä sä haluaisit pihvin kanssa syödä? Joo. No, mä edustan siis sellaista kulttuuria, että tota, johtuen siitä, että saan yli 20 kasvaa suomalaisissa parhaissa ravintoloissa, niin mulla ainoa niin kuin se raaka-aine on se juttu. Joo. Ja lisäkkeet on sitten mitä ne on, mutta tavallaan, että on se sitten lihakala kasvista, mikä vaan mä en hirveästi hae mitään maustetahnoja tai rabeja tai että jotenkin aina mun ravintoloissa menty niin kuin raaka-aineen, on sitten ollut Savoy tai Dominic tai Roste Robusto, niin tota, sillä tavalla pääraakaan, että kunnioittaa, jos nyt on tuommoinen kotimainen herkkupala, niin herkkupala tuolla uunissa. Joo, se on niin kuin pääasia. Niin. Et sitten, tämä nyt on vähän tämmöistä niin kuin lisuria sen takia, että päästään vähän jotain tekemään. Juu. Tota, saadaan siitä vähän kauniimpi. Mä otin nyt 2 kaalia, että näyttää kivalta. No niin. Eikä siinä muuta kuin kanta pois vaan ja ruvetaan tota leikkaamaan. Tehdään ohkaista suikaletta ja siellä on kulho. Niin ei meidän tarvitse hirveästi sitä tehdä, että tota. Ei missään nimessä. Mikä on sun lempileikkuu, suosikki leikkuu tota naudasta? Että jos käyt kaupassa ja ostat omilla rahoilla pihviä, niin mikä pihvi se on? No. Sanotaan, että jos kaupasta saisi ihan mitä vaan. No en mä riippu tietenkin käyttötarkoitus. Kyllä mä sanon, että mä pyrin ostamaan jotain muuta kuin filettä. On se sitten flänkkiä tai Ironia tai T-Bonea, mutta ehkä mä ostan kumminkin enemmän sitten niin kuin laatua. Et jos me tehtiin korona-aikana tehtiin Jaakko Saariluoma kanssa sellainen kirja Mestarin otteessa. Me oltiin täällä mun himassa ja kukasti yksi kokkikirja Saariluoma, koska ei ole mitään tekemistä korona-aikana. Niin silloin mä sain kyllä Turusta niin kuin maagisen hyvää antrikoota. Että tota, et ehkä sillä, jos puhutaan sitä raamatullisista, niin kuin mitä lihan osia, niin kyllä se, ehkä se grilliliha on kumminkin se antrikko, hyvä rasvainen. Mielellään kotimainen antrikko, saako niitä aina, se on eri asia sitten, mutta tota, ehkä antrikko. Flänkki on ehkä, sen takia mä flänkkiä sanon, koska flänkki on niin kuin hyvä sellaisen, voisiko sanoa tämmöisen aloittelevan grillaajan, aika pommivarma lihan osa. Ei sinne sitten suolaa ja pippuria. Joo, mutta laitetaan varmaan ihan vaan suoraan tonne, ettei miksata missään. Ei, kaikki suoraan tonne, me voidaan valutella sitä. Laitetaan vähän sitruunaa myöskin. Joo. Sieltä ja tota, sinne laitetaan hyvä happo. Mä itse asiassa meinasin, että olisiko tuossa pitänyt laittaa vähän sitruunan kuorikin, mutta ei nyt laiteta tällä kertaa. Nyt on sitten varmaan sokeria. Mä itse asiassa otin ton hunajankin silleen, mä ajattelin, että olisiko se ollut, hunajalla. Olisiko se ollut niinku parempi. Käy, anna mennä vaan. Joo, tuolla kun on kaapannut tuossa 80 suomalaista perhettä, niin ei siellä kuule ihan hirveän monessa korissa sisälämpömittareita. No ei. Eikä flänkkejä. Että tota. Ei, joo siis mä oon nyt sinänsä vähän ehkä huono sinänsä, että mulla on sisälämpömittareita vaikka kuin monta. Ja niin. Mut et mä oon tosi innoissani siitä pihvistä ja sen pihvin laittamisesta, niin totta kai mä niinku otan semmosia juttuja, mitkä sitten niinku korottaa sitä pihvin makua tai helpottaa sen tekemistä jompikumpi. Niin, kyllä. Olitko suolaa jo? Joo, mä laitoin suolaa sen. Laitoin vähän happoa sinne. Mutta kyllä semmonen paras leikku, mä muistan, se on, mikä se niin? Mikä se Stålarmin herkku, mikä se mahtoi olla Turussa? Kuinka alkaa sitäkään liikettä ei enää oo? Mut myivät siis premium-lihoja. Joo. Ja ostin antrikon. Mä en muista, mitä se, olisiko se kilohinta oli joku 90. Vai T-Bone, kumpi se oli. Mutta hän ostin kirjaa varten, mulla oli kirjassa sitä kuvakin. Ja se oli siis megalomaani. Sen mä tein niin, että koska tehtiin kuvausta, mä tein sen niin, että mä oon tämmönen Weberin kaasukrillimies, niin mä niinku rauhassa
paistoin, käänsin vähän epäsuoraa ja mä tein siis kaikki alaminyt ja grillistä. Ja sit mä annoin sen rauhassa ja vetäytyi työlaudalla ja sitten leikattiin. Oli kyllä niinku ihan helkutin hyvä. Siinä on vähän se, että mun mantra on se, että ostetaan tarpeeksi hyviä raaka-aineet, niin sitten ei tarvitse kikkailla sen niin kuin valmistuksen tämmöisten kanssa. Mut nyt vähän ehkä alkanut menee siihen, että tykkää tehdä vähän niin kuin niitä halvempia raaka-aineita, mutta sit niin kuin ne vaatii vähän enemmän. Mutta se on itselle haastamista, itsensä haastamista, että niin kuin halvoista raaka-aineista saa loistavan makuisia. Joo, kyllä se on niin kuin, toi sun kysymys tai kommentti on niin kuin sillä tavalla niin kuin se, että jos nyt ei oo vaikka niin kuin, tai mun isä sanoo aina, että hyvä ja halpa, ne on kaksi eri kauppaa. Yeah, että yeah. Jos nyt me halutaan grillata, että nyt mennään rakas mökille viikolla grillataan, yeah. Niin kyllä mä ennemmin satsaisin siihen laatuun, en määrään. Että jos nyt haluaa vetää broiskun paistileikkeä tai grillin täyteen sen kun vedät ja siinä ei mitään pahaa, mutta ajatus, jos meillä on nyt joku, meillä on tänäänkin äijä tuonne tuo hyvä punkkua, niin ehkä semmoinen ajatus, että tingitään vaikka sitten vähän lisäkkeistä, mutta satsataan tänään tuohon lihaan. Eikä se, että meidän tarvitse tehdä tuonne perunaan ja pastasalattiin ja että oltaisiin niinku sen pääraaka-aineen, kunnioitettaisiin sitä pääraaka-aineen. Mutta nyt tähän väliin avataan tämä pullo. Saadaan se vähän hengittää. Muutama tomaatti tässä tuuniin. Miten meidän mittari sanoi siellä? 40 tasa. Meillä on aina muutamat tomaatit tänne kyytiin. Saadaan tomaatteihin hyvä steikin makuja. Nyt kun se on siellä on kuitenkin paistotilaa 145 tällä hetkellä. Joo. Niin nyt se voisi kyllä nyppää sitten aika paljon aikaisemmin. Joku varmaan 5-2 ehkä pois sieltä. Ja tämähän on nyt niinku testi, koska tämä on sun ensimmäinen kotimainen tuommoinen noin, että Niin, mutta eihän tämä siitä pihvistä muutu sinänsä juuri mihinkään, että mä aika paljon käytännössä kaikki pihvit, mitä mä teen, niin on jollain tapaa hyvää lihaa. Että en mä huonoa lihaa niin kuin tuhlaa mun aikaani käytännössä. No ei. Mä sanon duunissakin, että ei huonoa kannata tehdäkään, että sä ajaa hukkaa meille. Mä otan vähän kaaliteille, tämmönen hyvän näköinen lähtee. Kouslohan, disoni vai ei? Joo, pikku disoni pitää laittaa. Odotan, mä annan lusikon täältä sulle vielä. Niin. Joo. Ja nyt kun se maustuu, marinoituu siellä, suolat ja etikot alkaa puskemaan sitä nestettä. Me tarvitsee vähän sitä purista nestettä sieltä pois. Mä ostetaan vaan valmiiksi. Meinaatko? Vai otetaanko ne nesteet pois? Mä voidaan tää valuttaa tätä. Niin. Mikäs on paras liha, mitä sä oot ikinä maistanut? Aika vaikea sanoa. Kyllä mä sanon, että se varmaan menee tommoseen... Tai sanotaan, että yksittäinen lihakokemus. Onko joku semmonen ylitse muiden selkeästi? Vitsi, kun mä oon syönyt niin muista. Kyllä mä sanon ehkä semmonen, jos haluaa lihakokemusta. Kyllähän Tukholman AG Chef's Table, kun sä syöt siellä kuivaina varastossa. Se on ensimmäinen kerta. Ja todennäköisesti viimeinenkin ehkä, kun mä oon syönyt raakaa possua. Se oli hiilostettu possutartaria. Mutta siellä me kyllä syötiin niin paljon lihaa, että ehkä mä sanon lihakokemuksen, että Tukholman AG on. Ja sitten jokainen tietää, että kyllä mä oon tämmönen tartarkape. Mikä on tartarissa sun mielestä tärkeää? Se on nyt mulle semmoinen, että olen syönyt loistavia tartareita, mutta mulla on jotenkin se, että kun mä lähden itse tekemään tartariin, niin mä yleensä, en tiedä onko se harha luulo, mutta otan sitä kaikista parasta lihaa ja musta sitten ikinä siitä tulee vähän semmoinen mössömä. Joo, siis sä ostat väärää lihaa. Niin, mun mielestä paras tartar tehdään tuore, kotimainen, puhdistettu sisäpaisti. Joo. On se sitten härkä tai on se karitsa. Et file on liian mössömäinen, vauvaruokamainen. Ja toinen asia, että se pitää tehdä joka päivä. Niin joo. Jos se menee yön yli, se väri vähän muuttuu. Me tehdään yleensä siitä sitten evakuumoida ja sitten tulee sitten henksu lihapullia. Mutta liha pitää olla tuore, puhdistettu, kalvoton, sisäpaisti. Ja me jauhetaan se lihamyllyllä. Mä en rupea mihin käsipelihommiin. Lihamyllyllä, mutta jollain isolla
isolla... Joo, aika karkealla terällä. Niin, niin. Että kyllä se lihan konsistenssi pitää niinku jäädä kumminkin se niinku hyväksi. No, no onko makua? No ainakin happo. Kyllä maustuu ihan. Eikö sä aina sano, että pitää olla hapot ja tuota, suolat kunnossa? Niin? Kun sinne sokeri, niin mä laitan se pikkasen hunajaa vielä. Mutta joo, lihan kokemuksia, että on että tuota, mä oon syönyt niin monissa misukkamies. Ehkä se Tukholman AG on hyvä. Ja kyllä mä sitten olen ylpeä mielestä mun omia ravintoloja niin tartareista. Että tuota. Joo. Että ja mun ravintolassa on aina pihvilistalle. On se sitten marmoriuffia, on se sisukka, on se flänkkiä, on se petit tenderi, että kyllä me niinku vaihdellaan, mutta tuota, pyrin olemaan myöskin tämmönen kansanravintolamies, se mahdollistetaan se kaikille kukkarolle mun ravintoloihin tuleminen. Totta kai punainen liha on aika kallista sillä tavalla, että tuota, mutta tuota, just oli Facebookissa Aleni Henkka ja Teemu Aura jakoi semmoisen hyvän kirjoituksen, että paljonko me ravintoloit siellä jää rahaa sitten, niin tuota, se on aika karua kumminkin sitten, kun meillä jää semmoisesta akselivälillä 4-8, ehkä parhaimmissa tapauksissa 10% liikevaihdosta. Niin. Tervetuloa ravintola-alalle. Joo, ei siinä niinku... Herra pihvimies, mistä ravintolaa pystyy sitten vaan, että... Siis me just sanottiin tuota... Ehkä pikkuhuneja ihan vielä. Joo. Niinku sanottiin sitä, että kun me oltiin siellä Nokialla tekemässä, mehän myytiin ihan nahkoineen se tota premium, mitä siellä liha, mitä myytiin. Me sanottiin, että jos me oltais se kaupasta jouduttu ostamaan, niin ei me oltais niinku tehty mitään rahaa sitä. Joo. Kyllä mä yksi kerta sovittiin Mimmin kaverin kanssa, että tota, tänään rakas syödään hyvät pihvit. Menin kauppaan. Mä katsoin, että okei, mä otan noin valmiit pihvit. Oli kotimainen. Sanotaan vaikka kotimainen limusinherän sisäfilepihvi. 85 euroa kiloa. Sitten mun tuli viime kohdassa, että sori on vaaraka, nyt syödään kyllä uusseelantilaista karitsa ulkofileitä. Että oli tarjouksessa 29,90. Että se myöskin rajaa sit se 85 euron kilohinta, 5 henkinen perhe. Mä ostin nyt tota kilo sisukkaa tuohon noin, että nyt syödään. Niin, se on kyllä ihan totta, että se rajaa tosi paljon. Nyt meillä on itse asiassa 50,8 astetta, eli 51 astetta tuolla. Otetaanko tuohon pötköttää? Otetaan se pötköttää siihen. Elikkä 51? 51. Joo. Koska tää on nyt testilaboratorio, eikö niin? Kyllä. Rajeetsista on vaikea sanoa, koska se on niinku tiukka. Joo. Että siihen ei onnistunut normaali. Joo, se on niinku, mulla kävi silloin alkuun, kun aloittelin Dryheads-kokeiluita, niin mulla kävi tosi usein just silleen, että tota, se meni niinku yli tai jäi alle. Joo. Tosi usein jäi alle, kun mä niinku kokeilin, että nythän tää on hyvä. Ja sit se on niinku ihan vajaa. Et ehkä Dryheadsin mä antaisin semmoisen vinkin myöskin, että näin arvokas liha, niin käyttäkää mittaria. Joo. Koska sitten se ärsyttää, jos on niinku tossa on niinku nyt tollanen, mitä tuossa voisi olla tommonen niinku 50 euro lihakimpale. Niin. Se on raaka. Vaikka korostan, näin hieno liha, mitä on, niin kyllä se myöskin sitten niin kuin, kestää sen raaku. Niin. Joo, annetaan se nyt vetäytyä. Annetaan vetäytyä, siellä on nyt jo 50,3 astetta. Et vähän alkaa huoletta, että meneekö se pitkäksi. Mutta testi on testi. Testi on testi. Testi on testi. Toi mua nyt tosi paljon kiinnosti. Toi, mitä eroa on pihvillä, jos puhutaan niin kuin Savoy Palace, niin kuin ne ihan huipuista huiput, suomalaiset, versus sitten niin kuin sun paikat nyt tällä hetkellä, jotka ei kuitenkaan varmaan hae niin kuin Michelin tähtiä ihan niin kuin hampaat irveessä. Niin mikä se ero siinä, koska raaka-aineet on kuitenkin aika pitkälti varmaan samat? No mä ehkä vähän haluaisin haastaa siihen sillä tavalla, että kyllä tänä päivänä, kun on pieni yksityisyrittäjä, ei vasta kuin kaksi ravintolaa, niin se ostotoiminta, mitä me ostetaan, että ostetaan tuoretta, filettä, tuoretta flänkkiä, ei pakkasesta. No, jos me tullaan siihen keskusteluun, että se on liian tuore, että me joudun vaikka pakkasen kautta marmoroittamaan sitä tai niin raakakypsyttää sitä lisää, niin se on ehkä semmoinen, se ostotoiminta on kumminkin sitten niin kuin meille se, että meille kerätään lihaa mun ravintoloihin, me ostetaan sitten vaan, kun se on lihan tavallaan valmis. Muu kuin mäti on ehkä paras esimerkiksi, se kerätään silloin, kun se mäti on valmis, että se lypsetään pois ja pakkaa niin kuin varastoidaan.
Ja totta kai sitten valmistusmenetelmä, onko siellä timiä, miten valkosipulit ja saako se liha vetäytyä. Ja, mutta ehkä mä sanon, että se kumminkin se pihvi on pihvi, mutta mitä se pihvin taakse menee, miten se on käsitelty, onko se tuoretta. Mulla on hyvä esimerkki, mä otin mun mimikaveri vuoden sisällä 3 kertaa Haniassa yhdessä semmoisessa resortissa. Ja siellä kun mä näin, että se liha tulee läheltä, se oli tuoretta, niin vaikka ne karitsakylvikset oli täysin kypsiä, mutta se liha oli niin mehukas, tuore, pehmeä, että se oli niinku lihatikkari, mutta vaikka ne oli ylikypsiä. Versus se, että jos me Suomessa syödään kerran sulatettu uuden seelä, niin valkosipuli marinoitua karitsakyljyksiä. Joo, se on... Mä niinku haen sitä, että millä niinku sinä ravintoloitsijana saat kuitenkin Savoissa niinku tehnyt ihan sitä huippuruokaa. Millä siellä yritettiin niinku perus pihviannosta niinku viedä silleen isommalle tasolle, koska mulle se on ihan... Se puhutaan siitä lihasta ja se on niin hyvä, se annos on niin hyvä kuin se liha on mulla henkilökohtaisesti. Mikä se on se, millä pystytään niin kuin sitten vielä, vai onko se vaan se raaka-aineen valinta? No jos mennään Savoihin, mä oon lähtenyt 6 vuotta sitten vekeä, mutta jos puhutaan Savoista tai Palasesta tai Dominikista, se on kokonaisuus. Joo. Ja varsinkin tänä päivänä korona muutti sen, että ravintolassa käyminen on niin valtava kokonaisuus. Jos puhutaan Savoista, siellä on kattoterassi näkymään merelle, Helsingin kattojen ylle. Sun palvelutaso, miten sommelier kaataa sulle viinit, miten sun pöytä on katettu pöytäni, et cetera, et cetera. Ja tänä päivänä kun se syöminen on muuttunut sillä tavalla, että ennen se liha kautta kastikekokki oli se herra ja hidalko, ja se konjekki suoraan pullosta tutki voittoon, niin tänä päivänä annokset on, sitä protskua on vähän vähemmän, koska se on aika kallista. Ja enemmän tehdään tehtyjä, hyvänmakuisia lisäkkeitä. Ja ei ole sillä tavalla kastikkeita. Mun ravintolat on kastikkeita, koska mä oon old school jäbä. Mutta se on, niin kuin, se on vähän niin kuin muuttunut se systeemi. Ja sama tommonen, että jos ennen tuli pihvi, ja sitten saidi lisäkkiä. Mitä se annoksen hinta nousee aika rajuksi, niin tänä päivänä kyllä tehdään niin kuin valmiita annoksia. Niin. Ja sä niin kuin justiinsa tuota kuuntelin sen sijoituskästi, missä sä olit mukana, ja se loppuu siihen ränttiin näistä buffeteista, mikä sulla on selkeä, niin kuin, selkeästi et niistä dikkaa siitä niin konseptista sinänsä. No mä en arvosta niin buffaa, siinä on monta syytä. Kuten sanoin, mä oon yksityisyrittäjä ja mä haluan, mulla on joku tämmöinen ihmeellinen 50 villitys, mä haluan niin valtavasti olla nyt se mentori ja coachi, palkata henkilökuntaa. No buffat ei työllistä henkilökuntaa, mutta käsityötaito, coleslaw, pihvit, ne työllistää henkilökuntaa. Niin. Ja sillä mä väitäisin myöskin tämmöinen kansanterveydellinen juttu, jos meillä olisi vähemmän buffaa, enemmän lautasannoksia, niin olisiko meidän veri- ja sydänverisuonitaudit niin parempia, mutta kun me menemme buffaan katsomaan, tai 8 leipää ja 6 lasia piimää ja 4 lautasta lohikeitto, mä syön vielä noin 4 hirvivalleen väriä. Ja sitten ottaa vielä sinne seuraava Teams-palaveri. Se on se mun pointti. Ja buffat ei tietenkään lopu, ja mä en ole mikään maailmanparantaja, mutta se ajatus, työllisyyttä, raaka-aineita, käsityötä, meidän alan arvostusta, että olisi niin kuin vaan ja ainoastaan alakartteravintoloita. Niin. Mutta ei me tietenkään semmoiseen maailmaan pääse, mutta aina saa toivoa. Aina saa toivoa, se on juuri näin. Joo. Miltä tämä meidän pihvi sisälämpö näyttää, että menikö se pitkäksi vai ei? Tämä on nyt vähän jännittää. 53 siellä on ollut tuossa silloin, kun tuo on mennyt pimeäksi. Okei, mitä se nyt sanoo? 57. Mutta se on aika hyvä. Se on aika hyvä. Siis noin paksu. Tässä voi tehdä nyt niin, että jos sä niinku se jää joka tapauksessa aina toi jää niinku raaemmaksi. Joo, mutta senhän voi tehdä nyt niinku niin, jätetään se tohon. Joo. Niin se saa rauhoittua. Siinä laitan näin hetken, on vähän alle vielä. Joo. Ja pointtina siinä se, että nyt se lopettaa sen kypsymisen. Joo. Kun ottaa niinku kuumalta pelliltä sen vekeä. Laitetaan näin hetken. Laitetaan takaisin, joo. Sitten niinku kysymyksiä ehkä tästä Kapen keittiökaupassa, niinkö se oli se? Joo, Kapen keittiökaupassa. Se on nyt nimi vaihtui, mutta ohjelma itsessään pysyy samana. Joo. Niin sä oot tehnyt sitä aika tosi pitkään. 8 vuotta. Tai 8 kautta. 8 kautta. Joo. Onko se muuttanut sun suhtautumista niin tämmöiseen kotiruoanlaittoon, niin kun sä oot nähnyt sitä, että miten ihmiset ja opettanut niin moneen kertaan, varmaan joutunut samoja asioita puhumaan siellä. Otetaan kasviksi ja otetaan... Niin kuin tehdään helppoa ja yksinkertaista ruokaa, niin onko se muuttanut sun niin kuin suhtautumista tähän kotona laitettavaan ruokaan itsellä sitten?
No ei se täällä kotona, se on kumminkin se on TV-ohjelma, vaikka me ollaan siellä perheessä oikeasti 3+1 päivää. Ja me tehdään huippukaappauksia, mutta ehkä se on muuttanut mun ruokafilosofia semmoisen, että me käytän semmoista niin kuin tuore ruoka. Että siinä oikeasti, jos mä tuun sun perheeseen, mikä on probleemi, sitten se toinen päivä on semmoinen fiilispäivä. Sitten me mennään kauppaan, meillä pöytetään ne huippuraaka-aineet. Sitten me pilkotaan, tehdään ja syödään. Mä käytän niin tuore ruoka. Ja se on jotenkin niin kuin ihan mullistavan mahtavaa saada. Nyt vaikka tulevalla kaudella näette, kun siellä yksi perheenäiti itkee vuolasti, kun hän hiffaa tämän homman. Sitten mä oon siinä, että all right, et, kiitos, että mä oon jotain tehnyt elämässäni niin, oikein. Niin. Mutta ei se mun kotiruola. Mulla on hyvin sama sapluna. Mä oon kahden teinin jätkän, ketkä pelaa lätkää kilpaa, niin mä oon semmonen ruokarobotti, että kaapissa pitää olla safkaa. Joo, ja siitä on pakko tulla sieltä. Niin. Mutta puhdasta. Sapka on kuitenkin semmoinen arkiruoka teillä. Joo, on. Niin kuin puhtaita raaka-aineita ja simppeleitä juttuja. Kuitenkin duunissa joutuu varmaan niin paljon laittaa fänsimpää ruokaa. Kyllä. Ja mä sanon, niin kuin, että puuta koputtaa, että sen aika vähän mun jätkät on kipeänä. Ja se perustuu siihen, että me käytetään täällä voita, kermaa, puhdas broisku rintapaistileike. Mielellään niin kuin kaupan itse pakkaamaan jauhelihaa. Ja totta kai me syödään eineksiä, mä en ole mikään niin ruokajeesus, että niin. Siellä on pinaattilettuja ja siellä on välillä tota lihamakaralaatikko, mutta se ajatus on siinä se, että kun pöytään menee safkaan, mä tiedän mitä siellä on, että siellä ei ole mitään sillä tavalla valmis ruokaa. Niin. Joo, mä oon itse käytän niin kuin tosi vähän valmis ruokia, mutta mulla on sitten ehkä semmoinen, että sit mä teen semmoisen jättiannoksen. Joo. Niin 3-4 päivän välein ja sitten siitä syödään. Kyllä. Mutta se nyt on semmoista perus. Niin, mä oon ehkä sanonut semmoinen oppi, kukaan ei ole täydellinen. Ja mä oon sanonut niin, että näissä uusissa kaappausperheissä, että pitäkää, oliko sun 4-vuotias kidi? Joo. Niin, että pitäkää alusta asti se perheen ruoka-aine, ympyrä, raaka-aineet hyvin laajana. Et mä oon itse sortunut siihen, että meillä on aika suppea, meillä on se lihakala, kasvis, paska ruokapäivä niin. Ja näin, että kannattaa, että välillä olisiko, mennäkö sushi-buffaan tai tilataan kotiin susia ja että tavallaan ne, myöskin sen suomalaisen nuoren tulevan kasvavan, toivon mukaan kokin, niin. Se katsentakanta on niin kuin aika laaja. Että jos vaan syö jauhelihaa ja perunaa, niin ei hyvä. Joo, se on ihan totta ja yritetään, niin kuin meillä on ollut semmoinen mantra, että kaikkea maistetaan. Se on niin kuin kyllä. Pakko olla ehdottomasti ja yritetään tuoda, mutta mä oon itse nyt tähän väliin kysymyksenä, että mikä sun mielestä erottaa semmoisen niin kuin ammattikokin ja kotikokin? Että onko siinä, mitkä sä näet, että ne erot? Sä oot nähnyt kumpaakin MasterChefissä ihan niin kuin hyviä kotikokkeja kaappauksessa. No kyllä siitäkin mä saan paljon kuraa, mutta kyllä mä sanon, siinä on yksi aina juttu, suolan käyttö. Me ei mausteta ruokaa. Et mä oon koittanut tässä Paasata vuodesta 2012, mulla on 4 sanaa. Iloja yhdessä, että tehdään keittiöissä ilolla yhdessä ja toinen sitten mausta ja maista. Et jos se ruoka on suolatonta tai mautonta, se on sun vika. Ei se ruoka, niin kun se meidän pitää laittaa se suolaa, meidän pitää laittaa sinne happoa, me tarvitaan sinne pippuria. Björkki voi laittaa sitten muut mausteet, mutta tässä on niinku tämä mun pyhä kolminaisuus. Että jos se pihvi on nyt jotenkin, niin jollei sitä usko, niin leikkaa slice, maistaa tuossa vaikka au naturel pihvi, sitten pikkasen tuohon Maldonia tai puhdasta merisuola päälle, jumalaut hei, tämä oli tämän makuinen tämä juttu. Ja jos sitten murehtii jotkut taudit tai muuta, sitten vaan tuonne Lauttasaaren portaisiin ja hikoilemaan ne suolat pois. Mutta se on ehkä se number one maustaminen kautta suolan käyttö. Just näin. Joo, siis mun mielestä niinku oikeastaan semmoisen peruskokin, niinku hyvän ammattikokin erottaa esimerkiksi minusta se, että niinku se skaala, ruokaskaala, mitä osaa tehdä, mitkä niinku ideat tulee päähän, niin se on se niinku isoin ero. Että mä näen näissä mun kavereissa, jotka niinku sometyyppejä, jotka tekee paljon ruokaa, niin ne tekee niin paljon laajemmalla skaalalla, että sitten kun mä mietin, että mitä me tehdään nyt tänään maanantaina perheelle ruuaksi, niin se koostuu niin kuin pasta tai keitto tai semmoisia tosi simppeleitä. Ja mulla on niin kuin, mä jotenkin tosi semmoinen laput silmillä, niin kuin teen niitä ruokia, mitä mä osaan. Joo, se on, kuten sanoin tuosta, nyt on vuosi 24-12 vuotta saanut tehdä kapeen keittiökaapasta, niin meillä on 2 muuta ongelmaa. Meillä on syömättömyys,
ja suunnittelemattomuus. Me syödään liian vähän me suomalaiset ja se lähtee siitä, me syödään sen takia liian vähän, koska sinne alapuolelle tulee, meidän pitäisi suunnitella. Joo. Sunnuntai-iltana rouvan kanssa tuossa pikkulaisen ripas, herakas, mitä me syödään ensi viikolla. Sitten se suunniteltu kauppalista, ruokalista vaikka tuohon, mitä me syödään 7 päivää. Ja sitten kuka käy kaupassa. No tänä päivänä on Voltit ja on kaupattua Himasulla raaka-aine, mutta se vaatii sen pikkasen tunnin, puolen tunnin effortin, että hei, käydäänkö katsoa netistä, mitä voisi syödä. Joku uusi, ei syödä aina sitä samaa kanaa, että tai mitä hyvää possusta voisi saada tai sillä tavalla. Mutta se vaatii sen pienen yhteisen hetken, että jos pistää vaikka Facebookin tai Instagramin hetkeksi kiinni, jotta se ei mene liian suppeeksi ja sun maanantaipäivän tuskat, että fakseen tai mitä mä teen. No joo, siellä on se penne vastaan ja sit mulla on pakkasin jauhelihaa. Niin. Et se vaatii vähän enemmän. Se vaatii, mutta mä oon ite huomaan sen, että jos mä oon himassa ja yritän suunnitella ruokaa, niin mä en onnistu siihen yhtään niin hyvin. Sitten kun mä menen sinne kauppaan, niin mä näen siellä asioita, joo, saan ideoita ja semmoista. Niin sitten meillä taas parempi puolisko on juurikin sellainen, että pitäisi siellä kotona suunnitella hirveän. Mutta kun mä oon aina silleen, että en mä osaa suunnitella niin tässä himassa. Sitten mä menen sinne kauppaan, mä vietän siellä aikaa ja näen siellä asioita. Niin. Ja sitten tuleekin mieleen, että hei, mä voisinkin tehdä tätä. Niin. Mutta se ei ole suunnitelma. Niin sehän siinä on ongelma. Niin, ehkä siinä on semmoinen toinen, että mä ymmärrän, että on näitä kaikennäköisiä pellejä pelottomia. Nyt kokeillaan. Ja nyt tehdään liilanvärinen makaronilaatikko tai tehdään mikä toinen esimerkki. Ajatus, että kyllä se get the basics first. Kyllä meidän pitää olla se coleslaw ja pihvipaisto, tämmöisiä nämä on. Ja sitten me voidaan mennä sen next step. Kokeillaan nyt sitten toi takaunkarilainen vagui gulassi, missä on gaalia joukossa. Että ekana pitää olla musta se perusta niin kuin kondiksessa. Että se on myöskin keittiökaupaksessa se paras juttu, että me tehdään siinä perheessä semmoinen noin 15 ruokaa aina. Ja siinä on valtava keksiminen, mulla on huipputiimi siinä, mutta et me tehdään ihan perusjuttu. Me tehdään ihan coleslawta ja tzatzikia ja roisku rintafileitä mä näytän tai paistileikkiä tai mä näytän airfryerista ja muuta. Koska sieltä se lähtee. Niin, joo. Sittenhän niinku, kun sä tajuut, että sä osaat tehdä jotain, niin sitten sä niinku syöt monipuolisemmin varmasti, kun sä tiedät, kyllä, että näinhän tämä pitäisi tehdä. Joo. Ja sitten kun me mennään Eurooppaan, tiedetään Italia, Espanja, siellä ne polvissa, kun ne näkee Mamma Mia, maailman parhaat tomaatit, ja se on pasta ja tomaatti. Et siellä on taas ihan eri peli. On. Siellä on niinku vaan, ja Espanjassa niinku, siellä tulee liha, vadillinen liha, ja siinä voi sitten joku olla joku paikallinen kirjattu paprika. Mutta ne on eri juttuja, ja kaikki kulttuurit on onneksi niinku yhtä rikkaita ja rakkaita. Joo, juuri näin. Sitten tähän väliin niin nainen kysyy, että koska sä tulet meille kauppaan meidän keittiöön. se on sitä mieltä, että me syödään aivan liian vähän kasviksia. Mutta miten sä sitten niinku toisit esimerkiksi kasviksia lisää niinku perusruokavalioon? Me syödään kohtalaisen paljon just pastaa ja keittoa ja tämmöistä niinku arkiruokana. Toki näitä sitten, mutta mä kuvaan kerran tai kaksi kuussa. Ei me syödä silleen, niinku, vaikka moni varmaan luulee, mun someaktiivisuuden perusteella, että mä syön niin kuin koko lihaa joka päivä, mutta ei se todellakaan ei ole näin. Joo. No mä sanoisin niin, että mulla on itselläni semmoinen staili, että mä käytän semmoista sanaa kuin passiivinen syöminen. Ja se tarkoittaa sitä, että sä teet sen safka, teillä on se setup siinä. Mutta siellä pöydässä olisi aina tomaatteja sellaisenaan, vähän kurkkua, vähän eri värisiä paprikoita, salat. Että se pöytä on semmoinen aistikas silmille värejä ja eri konsistensseja. Vaikka se olisi ihan punakaali tollasena, ehkä voi jotain happoa laittaa, mutta se ajatus on siinä se, että varsinkin lapsiperhe, ne näkee niitä kasviksi. Ja sitten ne sattumalta, vaikka joku jos hyvä päivä on, niin ne ottaa sitä kaalia ja hei, tää on hyvä makusta. Jos ne alkaa mennä huonoksi, sä teet äkkiä siihen itsellesi sun vaimollesi joku salaatin. Mutta tavallaan, että taisin sanoikin tuossa aikaisemmin, että pidettäisiin se ruokapöytä niin kuin laajana, raaka-aineet ja ruuat sillä tavalla, että meillä olisi sitä tarjolla. Ei niin. Ne tuommoinen kaali maksaa euron, tai nyt maksaa 2-3 euroa, niin, mitä yksi kurkku maksaa, mutta se ajatus. Ja me vietäisiin sinne meidän sinne Next Generation sukupolven niitä uusia raaka-aineita eteenpäin. Jollei ne mene, sit syötte vaimon kanssa. Sitten niin. Tulee kohta kasvissyöjä. Joo, aika kaukana sellainen.
On niin, no niin, on. Ai, miten sillä on näköistä. No nyt on kyllä nätin näköistä. Joo. Kysymyksiä. Joo, kyllä. Keittiövälineistä oikeastaan, että mitä veitsiä käytät ja sitten sä oot sanonut, että leikkulaudat pitää olla puissa. Mistä syystä? No, puulauta, kestävä, hygieninen. Helppo pitää puhtaana, jos yleensä ne päädyt menee, jos on liian tuoresta puusta, ne alkaa niin vähän harottaa, mutta rypsiöljyllä, ruokaöljyllä, niin rasvaa kerran kuukaudessa, mutta puinen paksu työlauta on niin sanottu loppuelämän lauta, ja kuten sanoin, puhdas, hygieninen, helppo pitää puhtaana, tuosta on fairia, ja sitten kuivaa ja lähellä öljyä. Toinen asia, veitsi, jos nyt ostaa veitsen, mä oon sanonut kaikille nyt, että jos vähän kirakastuu ruoanlaittoon, niin osta taottu veitsi. Mm. Se on loppuelämän veitsi. Okei, se maksaa 150, mutta mä oon 50-vuotias äijä. Jos mä elän vielä 50 vuotta, mä käytän yhtä samaa japanilaista taottua veistä tai suomalaista veistä, niin, se käyttöhinta on aika vähäinen. Kyllä, kun se, että sä ostaa niitä kuuluisia fiskarseja ja sitten se on semmoinen peltiveitsi, että joo, taas tää on tylsä, sillä ei tee mitään. Että mä sanoisin siihenkin niin hyvä ja halpa kaksi eri kauppaa. Ja plus sitten toinen, mä väitän myöskin siihen, että hyvillä työvälineillä niin kokkaaminen on perhana paljon hauskempaa ja helpompaa. Ja onnistumisprosentti kasvaa, kun se on hyvä paistipanu, kiva veitsi, millä leikata pihvikossa seks tai tomaatteja. Niin, se on se juttu. Just näin. Siitä puheen ollen, niin mun mielestä voitaisiin täältä alkaa. Nyt lasit päähän, että mä näen oikein, mitä äijät tulee tarjoamaan tänne näin. Ja otetaan höysteet alta pois. Ja kuten sanottu. Käydään vielä katsoa, eli saatit sen nyt 5-2 pois uunista. 5-1 lähti. 5-1. Ja meillä oli uuni tuommoinen 130 astetta kiertoilma. Kyllä. Ja nyt me ollaan höpötetty tässä semmoinen 10 minuuttia nyt. Eli vetäytyminen on kaiken A ja O. Kyllä, joo. Joo, siis se on näin. Ja sen mä oon huomannut, että koska tehdään somea ja kuvataan, niin vetäytyminen on aina vähän pidempää kuin silleen, että normaalisti, kyllä. Koska sit muuten sä seisoisit tässä ja odottaisit, koska joo, toi on valmista. Joo, joo. Mutta heitetään pieni suola tuohon päälle ja nyt tässä myllyssä on maailman parasta mustapippuria. Eli no tää niin. Tulee suoraan Kambodžasta ja tää on Kambodžan mustapippuria. Oho, vähän ehkä voisi olla isompaa. Heitetään näin päälle, tehdään vielä niin, että leikataan se auki ja sitten sen jälkeen vielä kärkkäri päälle. Joo. Mutta eikä tässä tämän ihmeen päälle. Totuutta kohti. Totuutta kohti, juuri näin. No aika kiva tänään. On se kyllä. On pehmonen. Hassun värinen vaan. Niin dry age menee tuommoinen, mä en sano, että onko se pähkinä tai mantel, mutta sehän on vähän niin kuin tummempaa. Että On se joo. Mutta ei tummempaa, vaan siis vähän niin kuin vaaleampaa. Mutta aika kiva kypsyys tässä nyt tuli. Otetaan tuolta tuo rasva silmä pois. Tuoksu on maaginen. Se on todella huikea. Tässä kypsyydestä ehkä mä sanoisin vielä sen, että niin kuin kaikki näkee, meillä ei valunut veri lautaselle, vaikkakin tämänkin dry age, mutta silti niin kuin se vetäytyminen on se niin kuin se on kaikki kaikessa. On ehdottomasti. Mä tiedän, että kaikki katsojat haluaa nähdä, miltä tämä näyttää. Niin mitä sun mielestä on semmosia asioita, mikä niinku jokaisen kotikokin pitäisi osata? Ja kyllä mä sanoisin niin, että jokaisen pitäisi niinku haluta kokeilla. Mä enemmän tätä mentaalipuolet, että älä pelkää virheitä. Joo. Haluat kokata. Jos tulee virhe, niin so what? Mitäs sitten? Halu kokata. Toinen asia on kokeile. Kolmas asia on rohkee. Ja älä missään nyt pelkää epäonnistua. Joo. Ja sitten kyllä mä sanoin, niin kuin suunnittele se kauppalista. Että onko tämä nyt se rosemary? Se on luuydin rosmarin vuoro. No, on hyvä. Siinä oli aika studi se luuydin, että vähän ehkä rosmariini olisi voinut lisätä, mutta mä tein siis sisäpileen silleen, että mä levitin sen niinku veitsellä semmoiseksi viuhkaksi. Joo. Vedin ton voin sinne sisälle, rullasi takaisin yhteen ja naruilla kiinni. Joo. Ja se paistoi. Niin paras sisäpile, mitä on syönyt. No varmasti. Saako ottaa jo? Juu, siitä mennään vaan. No niin. Eli nyt maailman ensi ilta. Maailman ensi ilta. Se alkaa niinku jännittää todella paljon. Että
on Dietis niin kuin mahtava maku. Oho. Tämmönen mantelimainen pähkinä. Mä niin kuin tykkään tästä mausta. Että ne, ketkä on Dietsin niin kuin syönyt, niin pitää ymmärtää, että se on aika, se on vähän tiiviimpi se liha. Ja sehän on niin, että se Dietsin maku, niin sehän asuu siinä rasvassa. Että periaatteessa niin kuin kaikki nämä rasvabiitithän on sitä, missä niin kuin se maku on. Ja on kyllä hyvä. On. Se on kyllä tosi hyvä. Aika pehmeä. On pehmeä. Mutta tämä rasvakohta nyt on ihana. Ja siinä varmaan vaikuttaa myöskin se, että se on tosiaan puhdas verinen, niin se rasvan koostumus on tosi semmoinen niin kuin pehmeä. Ja sehän oli silloin, kun mä leikkasin sitä pihveiksi, niin sehän niin kuin suli oikein käsiin se rasva samalla tavalla kuin niin japanilaiset. Mm. Et en ole suomalaista tällaista rasvaa vielä kokeillut tähän mennessä. Tämä on ihana, kun puhutte äsken ruoalle. Mä laitoin nämä kaalit ja tomaatit samalle pellille, missä oli tehty steikki täältä, kun ottaa, niin on aika nanna. Pikku suolaa pintaan, mutta se maistuu niin kuin tuolle pihvirasvalle. On muuta todella hyvä. On. Ja tavallaan ehkä semmoinen mun ruoalaitto vielä, että samalla pannulla kaikki, niin saadaan kaikki Jumalan esteet sinne kyytiin. Niin Joo. Sitten meillä on täällä vielä tää meidän coleslaw. Aika hyvä kole. On kyllä. Ne on niinku kaikki kohdallaan mun mielestä. Joo ja kysyt ruoanlaitosta, miten pitäisi osata, niin tää ei hirveästi vaadi osaamista. Ei. Niin? Me raastettiin, leikattiin, tsum, maustettiin, vähän puristin ylimääräiset nesteet veke. Noi meni uuniin. Että tässä on ehkä semmoista mun ruokafilosofi myöskin pitkälle, että arvosta, kunnioita, raaka-aineita. Joo. Pikkasen paistetaan, ehkä lyödään täältä jotain seksiä kyytiin. Joo. Mutta tämä ei ole tämän ihmeellisempää. Niin. Eikä tarvi sen enempää. Nyt me ollaan kesämökillä kotona lauantai-ilta, sunnuntai-dinneri, niin nää pöytän, hei, moi rakas, mitä sun kuuluu? Joo. Aika kiva. Mutta se viini. Eihän nyt pihvit ilman viiniä on mitä? Ei joo. Kiitos kun tulit. Hei, kiitoksia sulle. Tää on kyllä niin kuin hyvä. Mä oon aina tykännyt ripassosta sellaisena niin kuin pihviviininä. Oh. Se ei ole ihan niistä tyyli kuin amaronit, mitä suomalaiset aika usein kuitenkin ottaa, vaikka sekin on hyvä. Mutta itselle se niin kuin ripasso on ehkä semmoinen parempi, kun se ei ole niin stydin makuinen. No kyllähän ripasso niin kuin sanana niin kuin lupaa jo. Mä vielä tässä lihasta, niin tää lihan maku on kyllä niin kuin mä sanoisin niin, että mä vastaan jälkikäteenkin sun kysymyksen, että se lihan ostamisessa, niin voi kun me osattaisiin funtsia se niin, että me ei välttämättä aina ostettaisi, vaikka itsekin teen niin, joo, ei aina ostettaisi kilohintaa tai aina ostettaisi filettä. Että et ei vaan ole mikä jänne tai kalvo tai mikä, me haastettaisiin vähän. Joo. Että kyllähän tämä vaatii niin kuin niin kuin ostajalta, okei, tämä on superkallista, mutta niin. Sillä tavalla, että musta on ihan helvetin hyvä makusta. Tämä on todella hyvä makusta. Ja tässä nyt on se, että täältä Suomesta tulee huippulihaa sen takia, että ne naudat juosta samaa vettä, mitä mekin juodaan, ja niin kuin puhdas luonto, niin se kyllä niin kuin tietyllä tapaa maistuu tässä. Kyllä. Eihän me mitään muuta ongelmaa Suomessa, mutta kun 4 vuoden aikaa. Niin. Täällä on kylmä ja pimeätä. Hei. Me ei olla Australiassa. Että se on ehkä se semmoinen, myöskin semmoinen valitettava totuus, että kysytään nyt, että onko tullut syötyä parempaa lihaa kuin tämä? No hankala, rehellisesti. Hankala kysymys keittäjälle, jota on yli 30 vuotta ollut keittäjänä. Mutta yksi parhaimpia, ehkä mä arvostan tässä sitä, että suomalainen yrittäjä, sanotaanko näitä viljelijäksi vai mikä hän sitten onkaan. Niin, maitotilallinen. Maitotilallinen, niin mä arvostan niin kuin sitä. Että, kyllä, ja mä koitan olla jonkinnäköinen suomalaisen ruoan lähettiläs ja on ison ruokatalon lähettiläskin, niin me toivoisinkin tämmöistä enemmän. Joo. Suomalaisiin ruokapöytiin,
Mutta jos te nyt maksu sulle 170 kiloa, niin todennäköisesti se ei ole ihan joka lappajärveläisen kodin. Niin. Mutta mä arvostan itse niinku tässä lihassa ja monessa muussakin tämmöisessä suomalaisessa huippulihassa, niin mä arvostan sitä tarinaa. Ja niinku se, että mä tiedän tasan tarkkaan, mistä se liha tulee ja tämmöistä. Mä ymmärrän se, että isolla taloilla niin se tieto tuppaa vähän häviämään niin kuin aika monessakin kohtaa. Mutta et se, että pystyttäisiin tuomaan sitä tarinaa enemmän sille lihalle, niin sillä pystyttäisiin ehkä myöskin perustelemaan sitä hintaa. Et miksi tämä nyt maksaa niin 160 kilo versus ja se on super ääristä. Silloin kun mä olin Savoissa tai Palaisissa tai missä ikinä olinkaan, niin se tarinan kertominen versus se, mitä se lautasannos maksaa asiakkaalle, niin se tarina ei aina välttämättä kanna niin kuin loppuun asti. Ei. Mä tarkoitan tämän ihan pelkään rakkaudella. Mutta jos sitä maksaa, tohon mä löin mun omat katekertomit ja kokin palkan, niin... Tämä on nyt niinku asia täysin erikseen. Et niinku tässä tosiaan maksaa se uutuusarvo, ei ole ikinä tällaista ollut vielä. Joo. Ja sitten voi olla myöskin vähän hankala hinnoitella, kun sitä ei ole ikinä ollut. Mitä maksaa asia, jota ei ole ikinä ollut? Ja sitten tulee toinen asia se, että jos joku ravintolaita onnistuu tilaamaan, niin kauanko sitä riittää? Montako härkää siellä oli? Niin, no eihän näitä ollut kuin tämä yksi, mutta kyllähän se, että esimerkiksi nyt tulee täältä samalta tilalta, niin täältä tulee ensi vuonna niin 25 niin väkyäksää menee teuraaksi. Etköhän ne johonkin asti riittää, mutta ei ne niin kuin riitä kaikille suomalaisille. Niin, pitää löytää ehkä joku hyvä ravintola, joku yhteistyökumppani, ketä käyttää, että kenellä on varaa ja kenen asiakaskuntaa sitten pystyy. Mä en tiedä, mikä Suomessa on niin semmoinen pihviravintola, että vai pitääkö sen soittaa suoraan Vottoselle tai Helenalle Savoihin ja Palaseen, että... Niin. Tai joku pieni Michelin tähtiravintola, onko se nyt Tapio vai Havu vai mikä siellä Rukalla me sai tähden nyt. Joo. Semmosta. Kyllä. Mutta hei, super paljon kiitos, että pääsin tänne tekemään ruokaa. Oli kiitos. Erittäin kiva käydä. Ja... No pihvi ja punkku. Ei tästä muuta niin kuin saunan kuumaksi ja mimmikaverit kehi, niin tämä on niin valmista kauraa. Juuri näin. No. Hei, kiitoksia. Kiitos paljon. Kiitos. Ja hei, pistäkää ihmeessä kanava tilaukseen, tykätkää tästä videosta, jakakaa tämä kaikille kavereille ja me nähdään seuraavalla videolla. Se on moikka.